Tervehdys! Mä oon Tuomas Marjamäki, ammatiltani kirjailija ja toimittaja, ja työskentelen täällä kotona Helsingin Viikissä kirjailijakammiossani. Normaaliaikoina mä vietän työpäivät yksinäisyydessä ja eristyksissä, ja harvoin poistun täältä yhtään minnekään, mutta nyt poikkeusoloissa täällä riittää jengiä, kun täällä on toinenkin työssä käyvä aikuinen ja pari koululaista. Tänä keväänä julkaistiin mun toinen romaanini Myöhäistä katua. Sitä on luonnehdittu humoristiseksi ja helppolukuiseksi lukuromaaniksi, joka kuulemma sopii erityisen hyvin piristykseksi tämmöiseen vähän tylsempään maailman aikaan. Ja sitten toinen ihan tuore äänikirja on Spede nimittäin, ja tästähän ilmestyi tämä painettu versio 3 vuotta sitten. Spede Pasanen oli ehkä Suomen merkittävin viihdemies, ja tänä keväänä huhtikuussa tulee kuluneeksi 90 vuotta hänen syntymästään. Parhaillaan mä kirjoitan ensi syksyksi laulaja ja kansanedustaja Mikko Alatalon elämäkertaa, ja voin jo tässä vaiheessa sanoa, että siitä tulee aika herkullista kamaa, myös muille kuin Mikon faneille.